Pystyt sä lataa ton YouTubeen? Vois. Tää pitää laittaa nyt. Noniin. Ja kuulua. Tässä on hyvin mahdollisesti eräs Suomen tiedehistorian merkittävimmistä projekteista. Onko kukaan teistä, YouTube-katsojista, ikinä kuvitellut juomansa 6 trippiä samaan aikaan? Ei varmasti ole. Tai jos onkin, oletteko toteuttaneet sitä? Tämä on pieni hörppäys minulle. Mutta suuri koko ihmiskunnalle. Otan repun pois, jotta paine selkääni kohtaan, joka tässä urheilusuorituksessa on olennaisessa osassa, lieventyisi. Olen teipannut ripmehut yhteen. Pystyn nostamaan ne pitäen 2 puolesta kiinni. Olen teipannut pillit yhteen optimaalisen juontikokemuksen saamiseksi. Voinko mä saada jonkun laskun? 3, 2, 1. 3, 2, 1. Sitä te. Toi oli aika vakuuttava. Toi oli. Tää maku on yllättävä. Se ei maistu sekasotkulta, vaan moninaiselta makujen koostumukselta. Siinä maistuu monet erilaiset maut erikseen, mutta myös osittain samaan aikaan. Jokainen maku vaikuttaa toiseen makuun, mutta yksikään maku ei jää pois. 4,5/5. Tämä oli Niko Eskola. Kiitos.